Hyvää iltaa ja tervetuloa kuulemaan tämän ensimmäisen välireottelun valmentajien kommentit ja ensiksi vierasjoukkue. Kiekkolaiser Mikko Manner, ole hyvä. No kyllähän tässä oli vähän niin kuin meidän, ajatellaan tätä sarjaa, niin laskettiin, että tässä voisi olla se meidän sauma tässä ekassa pelissä. Kotijoukkue vähän ehkä jännittäisi sitä ennakkosuosikin asemaa, mutta ei onnistuttu kyllä käyttää sitä hyväksi. Nyt kyllä tuntuu aika epätoivoiselta jatko tämän pelin jälkeen. Kiitos. Ja kotijoukkueesta Ika, ole hyvä. Alivoima, tosi hyvä. Mitä on ollut koko kauden, siis ihan superia. Ilman sitä alivoimaa tuossa viimeistä kaksi erää oikeastaan, niin pulassa on taas oltu. Ensimmäinen erä oli hyvää jääkiekkoa, tosi hyvää jääkiekkoa. Ja siinä oli loistavia juttuja. Ja sitten viimeiset kaksi erää niin tapettiinkin sitä aika monen määrä jäyviä. Sitten hyvä lähteä. Olisiko vielä mitä kysyttävää? Pitää lähteä huomenna jouluun. Joo, se on itse asiassa hyvä, tosi hyvä, että saadaan olla reissussa ja saadaan pelata kaiken näköisiä juttuja. Ja saadaan tiivistettyä tätä meidän matkaa. Ja oikein hyvä. Kiitoksia. Tilaisuus on päättynyt.